mennään poskin jauhin. Sanon sulle kvaak, ystävälle kvaak. Kvaak sanon teille kaikille. Ja jos minua huvittaa, lähden merelle tai viidakkoon seikkailemaan. Minä poika roiskin, lammikoissa loiskin, hiukan malttakaa. Tulee kohta poiskin, minä poika roiskin, lammikoissa loiskin, hiukan malttakaa. Tulee kohta poiskin. Tästä saat uuden jääpussin, Alfred. Kiitos, kiitos. Sinulla on niin kova kuume, että jäät sulavat heti. Kuule, Iris. Mitä niin? Mitä jos tämä onkin minun loppuni? Mitä sinä sanoit? Minulla on ollut oikein hauskaa sinun kanssasi, mutta jos nyt tämä loppuukin tähän. Jopa jotain. Mikä sinua naurattaa? Et kai sinä vai kuvittele kuolevasi? No kun kuume vain jatkuu, päähän koskee, eikä ruokakaan maita. Mikä se oli? Minä luulen, että sinun vatsasi kurisee. Oikeastaan minulla on jo nälkä. Siltä kuulostaa. Taidat olla pian terve, Alfred. Etkö sinä ole ollut koskaan sairaana? Eihän flunssaan kukaan kuole. Enpä kai. Etkö pienenäkään? En minä oikein muista mitään siitä, kun olin pieni ankan poikanen. Sinä pysyttelet nyt pari päivää vuoteessa ja sitten voit nousta jalkeille. Sitä kuvittelee kaikenlaisia sairaana. Kas professori? Ei vaan, kuinkas Alfred jakselee? Ai, siitä taidakaan tulla mitään. Mistä ei tule mitään? No kun minä ajattelin lähteä sinun kanssasi kaksoismaahan, mutta eihän se nyt käykään, kun sinä makaat sairaana sängyssä. Milloin te ajattelitte lähteä sinne? Ehkä parin päivän kuluttua. Ja kapteeni tunkin laivalla vielä. Mitä? Minä tulen mukaan! Ottakaa minut mukaan! Ei, sinun pitää pysytellä vuoteessa. Kuume on jo laskenut. Sinulla on ollut jääpussi otsalasi niin pitkään, että sinusta vain tuntuu, että se on laskenut. Minähän olen lähes terve. Äskenhän sinä olit vielä niin sairas, niin sairas. Taisin pikkuisen liioitella, minä perun sanani. Ei auta. Parane sinä vain rauhassa. Minä voin lykätä lähtöä muutamalla päivällä, jos haluat matkalle mukaan. Ei hätää, olen terve lähtöpäivänä. Vai niin. Miksi te lähdette kaksoismaahan? Sinä voit itse päättää, tuletko mukaani, kunhan ensin kuulet asiani. Minusta on ollut aina kauhean kiva matkustaa kanssanne, ja niin on varmasti nytkin. Tästä voikin tulla hyvin erikoinen matka. Korkea vuorijono jakaa kaksoismaan näetkös kahteen aivan erilaiseen osaan. Ilmasto, kasvillisuus, yhteiskunta ja elinolot poikkeavat niissä täysin toisistaan. Eräs tuttavani, joka asuu eteläosassa, on pormestarina sen pääkaupungissa, mutta hänet tunnetaan myös selvänäkijänä. Selvänäkijänä? Aivan niin. Mutta professori, kuinka tiedemiehellä voi olla tuttavanaan selvänäkijä? Miksi ei? Me olemme oikein hyvät ystävät, Alfred. Satuimme kerran istumaan vierekkäin erässä konferenssissa. Silloin meistä tuli ystävät. Pormestari Pippo tuntee kaikki lääkkeet, harvinaisetkin. Ja hän on kuulemma nyt pahassa pulassa ja minun pitäisi mennä auttamaan. Millaisessa pulassa hän on? Kaksoismaan eteläosassa on puhjennut epidemia ja sen on aiheuttanut tuntematon virus. Tuntematon virus?
Toivokaamme, että Alfred paranee ja pääsee mukaan. Tosi minua arveluttaa, että kerron hänelle koko asiasta. Kuinka niin, professori? No kun joudun ottamaan hänet toipilana mukaan seudulle, jossa parhaillaan riehuu vaarallinen epidemia. Älkää olko huolissanne. Alfred on täysin terve lähtöpäivänä. Hän paranee tuota pikaa, kun on tiedossa mukava matka. Niinpä kai. Hei vaan! Rakas taivaan isä, anna minun parantua lähtöpäivään mennessä. Katsokaa, tuolta he tulevat. Tämä kuulostaa sinusta varmaan kummalliselta, mutta jäisit vain kotiin. Mistä sinä tuollaista olet saanut päähäsi, isä? Katsos, kaikki ovat sitä mieltä, että professori von Pallas on nero, mutta hän ei kuitenkaan ole lääkäri. Ja minua ihmetyttääkin, miksi hän lähtee alueelle, jonne on levinnyt pahanlaatuinen sairaus. Ja mitä ihmettä sinä siellä teet? Minähän lähden sinne professorin avuksi. Ja professori taas on kutsuttu sinne, koska häntä tarvitaan siellä. Eikös asia ole selvä? Niin kai sitten. Mutta muistakaa kuitenkin, että tekin saatatte saada tartunnan, jos ette katso etenne. Joten olettehan varovaisia, Alfred. Älä pelkää, isä. Kyllä me varomme. Aloja! Hei, hei, Alfred! Hauska nähdä taas pitkästä aikaa. Minun on kai mentävä nyt. Ja muistathan sitten olla varovainen. Totta kai, isä. Tavataan taas. Jos joku nyt tiedustelisi, miten minä voin olla avuksi kaksoismaassa, niin täytyy vain todeta, että ei aavistustakaan. Miksi te sitten matkustatte sinne? Koska maa kiinnostaa minua. Siis maa eikä niinkään virus. Kaipa tekin tiedätte, että kaksoismaa jakautuu kahteen täysin erilaiseen osaan. Pohjoinen on rikas ja etelä köyhääkin köyhempi. Olenhan minä kuullut. Kuningas asuu tietenkin rikkaassa pohjoisosassa, sen pääkaupungissa. Ja kuitenkin hän on koko maan kuningas. Tosin politiikkaa hoitelevat nykyisin suurimmaksi osaksi pohjoisesta kotoisin olevat ministerit. Ministerit tulevat harvoin maan eteläisestä osasta, koska siellä on niin vähän kouluja. Ja nyt siellä on puhjennut epidemia. Onnettomuudet kasaantuvat aina. Ystäväni Pippo on eteläosan pääkaupungissa pormestarina ja hän on pahassa pulassa. Ja pyysi minua tulemaan avukseen. Niin minä sitten päätin lähteä matkaan. Ei kyllä uskoisi tuota maata köyhäksi. Ei niin. Vauhtia! Nopea! Professori von Pallas ja Alfred Dick Park. Pitää paikkansa. Kukas te olette? Anteeksi, että olen myöhässä. Olen Jordan, olen maanne suurlähetystöstä. Vai lähetystöstä? Saimme kuulla vesimaasta, että te olette tulossa tänne ja me ajattelimme tarjota teille kaiken mahdollisen apumme. Sepä ystävällistä. Minulla olisikin heti kysyttävää. Kysykää aivan vapaasti. Onko epidemia levinnyt myös maanne pohjoisosaan, herra Jordan? Ei vielä. Ainakaan emme ole saaneet siitä tietoa, herra professori. Eikö varmasti? Televisiossa ei ole puhuttu mitään, eikä lehdistössäkään. Ottaisitteko sitten yhteyttä kuninkaalliseen lääketieteelliseen instituuttiin ynnä muihin sairaaloihin, niin saamme tarkat tiedot tilanteesta? Totta kai. Mitä aiotte itse tehdä? Me lähdemme täältä heti etelään. Hienoa. No sittenhän minä voin tarjota teille kyydin asemalle. Tuossa on kuninkaan linna. Oo, onpas komea pytinki.
hakeutuin nyt, professori. Joo, kiitoksia paljon. Hyvää matkaa. Hei, matkatavarat! Mitä? Ai tosiaan. Täällä pohjoisessa on niin rikkaan näköistä, että on vaikea uskoa etelää köyhäksi. Saatpa nähdä, että vuorten toisella puolella maisemat muuttuvat aivan toisenlaisiksi. Tämä on pisin tunneli, missä minä olen ollut. Niin, ennen kuin tähän puhkaistiin tunneli, junat joutuivat kiertämään pitkän matkan. Ovatko nuo korkeat vuoret syynä siihen, että etelä- ja pohjoisosa ovat niin täysin erilaiset? Eivät varmastikaan ainoa syy. Mitä muita syitä on? Jospa yrittäisit keksiä ne itse katselemalla ympärillesi matkan aikana. Sopii. Tämähän on uskomatonta. Loppista. Siellä hän jo odottaa. Onpas hän vanhentunut. Olette varmaan väsyneitä matkasta, mutta haluaisin käyttää teitä silti sairaalassa. Sopihan se. Olen saanut selville taudin aiheuttaneen viruksen. Hienoa. Olen antanut sille nimeksi sitkovirus. Sitko? Sitä ei näet nujera mikään. Olemme kokeilleet siihen kaikkea. Kuten hyvin tiedätte, minä kuvittelin tuntevani kaikki lääkkeet, harvinaisetkin. Mutta niistä yksikään ei ollut tarpeeksi tehokas tappamaan sitkovirusta. Ehkäpä virus on kulkeutunut tänne joltakin vieraalta planeetalta. Pitää paikkansa. Se on tullut sitkoplaneetalta. Siitä on olemassa oikein omaa tarinansa. Ilman kos, nimi kuulosti tutulta. Virus tunkeutuu verisuonistoon ja jonkin ajan kuluttua tartunnan saanut sairastuu. Minkälaisia oireita sairastuneilla on? Samanlaisia kuin flunssassa. Nousee kova kuume ja potilasta heikottaa. Kun sitä on jatkunut muutaman päivän ajan, potilas tuntee olonsa uupuneeksi. Hän ei jaksa enää seistä eikä istua, vaan joutuu lopulta vuoteen omaksi. 2 viikossa tautiin sairastuneet vanhenevat aivan silmissä. Sen jälkeen he eivät enää kuolekaan. Tai he kuolevat ennen kuin sairastuvat, mikäli ovat liian heikkoja tai voimattomia kestääkseen vanhenemisen. Sehän on kauheata. Se on kauheata, mutta ikävä kyllä täyttä totta tällä hetkellä. Miksi sairastuneet eivät kuole? Olemme päätelleet, että virus joko pakenee potilaasta, joka on äkkiä tullut vanhaksi, tai sitten se ei kykene elämään hänen veressään. Sekin on hyvin mahdollista. Ymmärrän. Pienet lapset ja vanhukset eivät sairastu sitkotautiin. Virus iskee vain nuoriin tai keski-ikäisiin. Miksi lapset eivät sairastu? Sitä emme tiedä. Se onkin ainut hyvä puoli asiassa. Aivan, se on ainut hyvä asia. Heikot siis sortuvat. Niin, eikä se ole mikään naurun asia. He menehtyvät, koska heissä ei ole enää riittävästi elinvoimaa jäljellä. Merillä ollaan. Käydäänpä katsomassa potilaita. Tohtori Nokka. Sairaalan johtaja. Hauska tutustua, tohtori. Tässä on ystäväni Alfred Jodokus Kvack. Päivä. Olette kuulemma eristänyt viruksen. Siinä vasta sitkeä virus kohta näette. Käydään ensin kuitenkin potilaiden luona. Tässä huoneessa ovat kaikki taudin ensiasteeseen sairastuneet. Nuo tuolla, jotka istuvat vuoteissaan, on tuotu sairaalaan vasta tänään.
Muutaman päivän päästä nämä potilaat eivät jaksa enää edes nousta vuoteesta. Kauhistuttavaa. Saanko minä kysyä? Kysy pois. Että voiko sen jotenkin estää, ettei sitkovirus tartu heistä muihin? Ikävä kyllä ei. Eli mekin voimme... Niin. On hyvin mahdollista, että kaikki tässä lähistöllä asuvat sairastuvat. Sairastuneita on jo 250. On kuitenkin erikoista, ettei yksikään lääkäri tai sairaanhoitaja ole sairastunut. Heillä olisi ollut siihen hyvät mahdollisuudet. Seuraava potilas. Entäs nuo? Nuo tuolla ovat taudin loppuvaiheessa. Katsokaapa keppiin nojaavaa naista. Vanhaksi kun veikkaisitte, hän on 25. Hää? Ihan kuin 100-vuotias. Hirveätä kerrassaan. Tulehan. Niin? Voisivatko nämä vieraat vilkaista sitkovirusta? Totta kai. Tulkaa katsomaan. Siis tuolta ne näyttävät. Ilkeän näköisiä vai? Suorastaan, Alfred. Haluatko sinäkin vilkaista? Oi, mokomatkin. Professori, minusta ongelmia on 2. Niinkö? Ensinnäkin, kuinka saadaan virus tapetuksi? Olen kokeillut siihen kaikkia. Mikään ei ole auttanut. Siihen on löydettävä lääke. En usko, että lääkkeistä on apua. Tämä virus poikkeaa täysin niistä viruksista, jotka maan päällä aiheuttavat esimerkiksi puna- tai keuhkotautia. Ei, tämä ongelma on ratkaistava nyt muilla keinoin. Mitä keinoja te tarkoitatte? Mikä on toinen ongelma? Se on se, että maamme eteläinen osa on rutiköyhä verrattuna pohjoisosaan. Olette varmaan huomanneet, että moni kaupunkilainen elää puutteessa päivän kerrallaan. Ruoasta on pulaa, lapsia kuolee, työtä ei ole tarjolla ja kouluja on vähän. Nuoriso on täysin toivonsa menettänyttä apaattista. Eli alue on mitä otollisin kasvualusta sitkovirukselle. Niin on. Eikä tätä kaupunkia pelasta tappavalta virukselta mikään, ellei meidän elinolojamme muuteta täysin. Sitkovirus tuhoaa kaupunkimme yhtä lopullisesti kuin rutto. Kaupunki täynnä vanhuksia. Sehän on hirveä, tai jotain on tehtävä. Tämä riittääkin tältä päivältä. Yksi asia minun täytyy vielä kertoa. Kuten tiedätte, olen myös selvänäkijä ja minulla on yliluonnollisia kykyjä. Niin olette kertonut. Olen nähnyt 3. saman unen. Täysinkö saman? Täsmälleen. Minusta tuntuu, että kyse ei ole pelkästään unesta, vaan joku haluaa viestiä jotakin. Tiedättekö yhtään kukaan? Tiedän. Kuussa asuva Pelle. Mitä? Kuussa asuva Pelle, nyt te juksaatte. Onko Kuussa mukaan asukkaita? Näyttääpä olevan. Pellellä on viuluja, kun hän sitä soittaa, toteutuvat kaikki toiveet. Niin sanottiin unessa. Sitten se on taikaviulu. Aivan. Ja ajattelehan, jos me voisimme tappaa sitkoviruksen taikaviulun soitolla. Ahaa. Eli virus tapetaan taikaviululla, kun lääkkeet eivät siihen tehoa. Mielenkiintoista. Meidän on lennettävä kuuhun noutamaan Pelle tänne, professori. Minä tässä ajattelinkin, että sinä palaat nyt vesimaahan ja lennät minun avaruusaluksellani kuuhun. Entäs te itse? Minä pohdin sillä välin muita keinoja, joilla virus voitaisiin tuhota siltä varalta, että taikaviulu ei tehoa. Kuten esimerkiksi millaisia? Minä kokeilen radioaktiivisuutta, lasersädettä, ultraääniaaltoja ja muuta sellaista. Minä taidankin lähteä tästä heti kuninkaalliseen lääketieteelliseen instituuttiin tekemään tutkimuksia.
Sopii. Sinä, Alfred, osaat siis lentää kuuhun yksin. Osaan. Minä tuon Pellen sieltä mukanani. Herra professori, hirveitä on tapahtunut. Mistä te puhutte, Jordan? Nyt on täällä pohjoisosassakin jo 13 saanut sitkotautitartunnan eilen. Ei kai. Virus on siis levinnyt myös vuorten tälle puolelle. Niin, ja me kuvittelimme, että tautia esiintyy vaan maamme eteläosassa. Tämä on iso ja rikas kaupunki, mutta eivät täälläkään kaikki ole rikkaita ja hyvinvoivia, herra Jordan. Miten se mukaan liittyy sitkotautiin? Minulle kerrottiin, että tauti tarttuu helpoiten köyhiin ja heikkoihin. Aha. Jos sopii, niin voisitteko viedä Alfredin satamaan? Minun on riennettävä sairaalaan. Uskotko, että professori keksii keino, jolla sitä viruksesta päästään? Aivan varmasti, kapteeni. On silti nopeampaa käydä kuussa ja noutaa Pelle sieltä viuluineen tänne. Entäpä jos et löydä häntä? Minun vain täytyy toivoa, että löydän. On suorastaan uskomatonta, että noin hieno ja nykyaikainen kaupunki on niin tuskallisen taudin kourissa.